Sotungin ilmiö on ilmiöpohjaisen oppimisen viikko oli meillä viime vuonna, jonka aikana meille jaettiin koko koulu 5 ilmiöön: Euroopan energialiike, hyvinvointi ja joku vielä. Ja se oli tosiaan meille kaikille uusi asia. Meidän opettajat oli ihan kujalla, ei tiennyt yhtään mitä ne tekee ja kaikki lähdettiin ja alettiin tekemään meidän omia projekteja. No tosiaan mä olin silloin sitä dokumentoimassa sitä mediatiimin kannalta ja siellä tehtiin siitä nettisivu, Facebookia, Twitteriä ja kaikkea muuta hyödyntäen. Ja kokonaisuudessa se oli erittäin onnistunut se viikko. Tänä vuonna kuitenkin me päätettiin, että 1 viikko on ehkä liian rankka ja vaikea sovittaa meidän opsiin, joten me päätettiin, että otetaan 1 päivä. Ja siihen liittyy myös erilaisia tapahtumia. Muun muassa viime torstaina me järjestettiin vaalipaneeli ja nyt ensi viikolla on tulossa erään etälukiolaisen konsertti ja aiheena on ihmisoikeudet, eikä kaikki nämä tapahtumat jollain tavalla käsittelee ihmisoikeuksia ja kaikki se huipentuu sitten siitä yhteen teemapäivään, jolloin esitellään meidän teoksia. Kiitos.